Tervetuloa Kyytiin kanavalle. Tässä ollaan justiinsa Permantokosken kohdalla menossa kesän ensimmäistä ajopäivää ajamaan tuonne Hietajärvelle. Ja kyllä sitä aina tässä hiekkatien varressa tulee vähän sen perosia vattanpohjaan, kun tiedä yhtään, että pelaako ne kamppeet. Vaikka kyllähän niiden pitäisi pelata, mutta näitten kanssa vaan aina sattua jotakin. Tää on tämmönen rento ja mukava tämmönen koko perheen harrastus. Oli tarkoitus lähteä jo aamupäivällä liikenteeseen, mutta eilen meni tallilla aika pitkään ja viivästyi perinteisesti tämä lähtö, mutta kuuluu aika lailla tähän lajiin. No niin, täällä sitä ollaan, eikä kiirettä mihinkään. En tiedä näkyykö, mutta on saatana, on sääskiä. Ei täällä olekaan niin lämmin mitä näytti. Tuo tuuli vähän kyllä puskee läpi. Aurinko hämäs. Näyttää kuin 20, tuntuu kuin 12. Niinhän se ruukaa olla. Se on se kuvakulma. That's Oi. Eikö juuri ole yhtä tulppaa enempää? Se ei ole niitä häitä. Noniin. Pelaa aika hyvin.
tuota RS-imupönttöä, että pelaisiko se yhtään silleen. Olisi vähän helpommaksi sen kuivaushomma ja sitten siitä samalla lähtisi vähän painoa pois. Pikku tippa öljyä, niin luistaa pikkusen paremmin tuonne. Joo, sinne se muljahti. Mä saatiin paikalle, mutta tässä on semmonen homma, kun minä en jaksanut laittaa tänne alle niitä tappeja. Mä pääsen heilumaan tähän. Niin tehdään semmonen pikapatentti tähän tämmönen. Korilla teipillä vaan. Siinä aja pysyy. Eiköhän se siinä yhdetä jo kestä. Toivottavasti moottorikin kestää. Sitten vaan nippuja aapaan. Mikä sulla on hampaan välissä? On hyvä. Sitten vielä koko testin tärkeä asia. Oli muuten läheltä piti tilaan. Tässä olisi ajanut vielä pari sekuntia pitempää kaasupohjassa, olisi varmaan hajonnut moottori. Lambda oli 0,96. No niin, nyt on ensimmäiset ajot takana ja aivan hyvin kuluukin. Kelekka toimi kyllä paremmin, mitä on 2 vuoteen toiminut. Ei nyt mikään älytön saavutus vielä, silti on ollut vähän probleemaa parina viime kesänä, mutta ihan ok tuntuu ajettavuus ja tälleen. En tiedä, olisiko ensimmäinen veto ollut vähän terävämpi, mutta pitää katsella dataa vähän tarkemmin, että kuinka riskirajoilla se sitten on.
voi sanoa, että olen ihan tyytyväinen. Hyvät lähtökohdat näin niin kuin ensimmäiseltä ajolta lähteä kehittämään kelekkaa tälle kesälle.